kaikki. Te tunnettekin minut, Marjatta Kandam. Okei, tänään tehdään keessarkanasalaatti. Joten minäpäs laitan äkkiä vain nämä tänne vuokaan. Näin. Siis tää on tosi hauskaa ja helppoa. Sitten laitetaan vain uniin. Noin. Tikki. Käydään sen nyt pienellä katkolla. Okei. Haluatko uuden auton? Tässä on hybrid. Osta ja saa takuma ja takuus 6 vuotta.